aina niin kiireellinen. Tämä kotiseutu on täällä asuessaan. Tätä parempaa paikkaa ei oo ollenkaan. Täällä eläinten Ollaan tähän lähemmäksi. No, kun se ei tahdo lähteä, kun se kauemman seisoo, niin ei se lähde muuta kuin... Niin, ennen kuin se imee sieltä. Pannaan sinne, mä oon laittanut tähän tällaisena bensiiniä. Niin, antaa ryypyn siitä suojaa. Vaikka siinä on oma ryppykin tuolla, mutta se ei tuota sieltä imee. Ei se jotenkin vaan, kyllä se jotenkin toimii, mutta... Kiva miettä sun vastaan, ne nosti aina kättä. Ja tuntemattomat kaikki. Naapurin pitäisi ajoittaa Ivan mietä aina. Sieltä on virrat, ettei se niinku syty tulee tai mitä omia aikoja. Niin, joo. Tässä on sitten vapaa kytkin tai kytkentä. Niin, se kun vetää ylös, niin semmoinen moottori jarruttaa. Sitten tulee niin kuin kiintonaiseksi. Nyt se on vapaalla. Sitä myö käytetty millään näin. Se on se vapaa. Tässä on sitten tässä, niin mikä tämä olikaan, ei tässä ollut mitään. Suoraan. Well, Bebop-Lula, she's my baby. Bebop-Lula, I don't mean maybe. Bebop-Lula, she's my baby. Bebop-Lula, I don't mean maybe. Bebop-Lula, she's my baby. Well, she's the gal in the red blue jeans. She's the queen of all the team. She's the woman that I know. She's the woman that loves me so. Say, Bebop-Lula, she's my baby. Bebop-Lula, I don't mean my baby. Bebop-Lula, she's my baby. Tätähän mekin Vilmiä, kun nää muut on. Nää polttaa Vilmiä paljon, Ifa on niin kuuluisa auto. I found my thrill on Blueberry Hill, on Blueberry Hill. When I found you, the moon stood still on Blueberry Hill. Pitää vielä mennä ainakin yksi risteys. Nyt katsotaan. Se voi olla, että sinun menoks nämä molemmat kaistat tai se vasemmalle kaistalle sinun pitää pyrkiä tuon perään kiireellä ajaa. Siihen suoraan vasemmalle kaistalle. Tai noilla on samalla lailla lupa ajaa. Oota, tästä vasemmalle pitäis mennä. Eikö vielä? Eikö vai onko se? Mitä? Tää kuulustella tässä. No niin. Sinun pitää nyt vastata. Tää annetaan tää kortti, sanoks ne, että hyö tän tarvii? Aukaise ikkuna. Täällä on... Päivää. Terve. Tämmönen jalkapalloaiheinen kysymys. No niin, Nerot, hei sanokaappas siinä. Oliko ne Etelä-Afrikassa vai Ranskassa? Etelä-Afrikassa vissiin veikataan. No, mitä te vastaatte? Me vastataan se Etelä-Afrikka. Etelä-Afrikka. Joo, sä. Niin ota känttää. Siinä on jakaa huolta Kiitos. You ain't nothing but a hound dog, you're crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. Well, they said you was high class, well, that was just a lie. Yeah, they said you was high class, well, that was just a lie.
interrupt this record to bring you a special bulletin. The reports of a flying saucer hovering over the city have been confirmed. The flying saucers are real. Päivää. 2 tahtia edellä. 2 tahtia. Kortti otetaan pois. Ajaa. Meneekö hyvin tähän asti? Tähän asti on ihan hyvin. Nurmelle saa parkkeerata, mistä löytää mieluisa paikan. No nyt tähän meillekin sit tuli se majoitus tuonne nurmikolle, niin meidän ei tarvii siitä huolehtia. Niin. On siinä telttakin, Onkohan se meille? Se on varmaan, siellä voi nukkua tuolla teltassa. Jos me saadaan nuoret tytöt lämmittämään. Niin. Well, they said you was high class. Well, that was just a lie. Yeah, they said you was high class. Well, that was just a lie. Yeah, you ain't never gonna have it, and you ain't no friend of mine. Rauno Atikainen Simpeleeltä on tuonut tähän ajoon tämän kuvan kauniin Puikkinsa vuosimallia 20 ja on todellinen urotyö liikkua tämän ikäisellä autolla näinkin pitkä ajomatka kuin tämä Suur-Saimaan ympäriajo on. Rauno vähän kertoilee tuosta autostaan ja ennen kaikkea minkälainen vaihe autolla on, kuinka paljon olet ehtinyt ajoneuvoon tutustua. Katsotaanhan sieltä tulee. Ai nyt vaihtui mies. Eteenpäin. Nelonen tuolla edessä. Siinä on otetta. Vanha kun on kiva. Titityy 50. Nelosen kohdalle. Varo. Tuo nelosen kohdalle. Seisä tässä nyt. Oikealla on nelonen. Seisä tässä. Vielä ajo. Vielä ajetaan. Tässä piti pysäyttää. Vain ystäkättä käyttäen otetaan nämä mutterit tästä pois ja ladotaan ne takaisin niin, että sininen jääkin tänne viimeiseksi käytettäväksi. Jos putoaa, niin sitä ei saa. Jos putoaa, niin sitä ei saa nostaa. 30 sekuntia on aikaa. Tähän niitä ottaa. Älä vielä ota. Ja aika alkaa. Niin no se. Älä koskee. Meillä on se oli tämmönen. Saa koko kouralla se. Koko kouralla. Ota kerralla kouralla kerralla. Joo, kaikki kerralla. Totta kai. Miten iso? Terve! Hän tuli katsoa, että hyvin menee. Hyvin menee. Kyllä. Tänään on vähän jo hymyilyttänyt. Eilen on aika hymyilyttänyt. Jaa. Ihmettelin, kun ei moottori ääntä kuulu ja tuntuu niin hiljaiselta kaikki. Onneksi on levähdyspaikka tuossa, niin me saataisiin mutkasella tiellä menemään tämän auton, ettei jääty toisten tuohon ruuhkaan. Ja sitten myös siinä vähän kun istuttiin, heiluteltiin nyt sulakkeita ja sitten siihen tuli virta. Ja auto lähti käyntiin heti ja me jo oltiin sitä mieltä, että nythän me pelataan. Niin kilometri ajettiin, niin sama juttu. Nyt me ollaan tässä ja me ei ole ihan mykkänä tää, että ei tuu Mites se virtaa. sanoo Lappeenrannassa se emäntä? Niin, yksi ohjaa, 2 työntä. No se tapahtui nyt se. No niin, all right. Meillä on pikku vika tässä vaan.
say now my